280 kiloa, katsotaan kestääkö. Itse asiassa Ei kestä. 480 kiloa plus lasu vielä päällä. Eikö tää mukaan hajo? Ei se vielä. Mä luulen, että se tossa se pettää tossa keskellä. Punaisen saa tonne vedettyä. Joo. No anna mennä. Aja tänne nää. Tosta ylös. Hyvinhän se kestää. On meillä keula ja... Puskee niin vitosen veli. Joo, sivulta emme. Nyt kun se hajoaa. Vittu. Ja Mikko. Se on vissi umpia. Älä vittu sitä sinne upota, sinne ei saa punasta! Uppos jo. Lukko! Lukot päälle! Ei mä nyt hetki alas. No mutta ettei se uppoo sinne. Pidä vaan tuolla. No niin lähtee. Aika paksu jääkerros näköjään paikka. Oh. Sitten taas Seijo. Ja sit milläs pitulla takas?